Hillitön. Beba. Moikkuli moi, ihanat! Minä teen haasteen. Kyllä. Opit tuntemaan minut. Aloitetaan. Numero 1. Minkä väriset sukat sinulla on jalassa? Numero 2. Missä asennossa nukahdat parhaiten? Yömyssykkä. Numero 3. Oletko siisti vai sotkuinen ihminen? Olen aika sotkuinen ihminen, että täällä on aika sotkusta, enkä tykkää kovin tuosta siimaamisesta, mutta välillä on vähän pakko, että mahtuu liikkumaan. Vaatteita ja kaikkea oroina on edessä aina. Pitää aina potkia se tyyliin, että näin on näriet. Olen sotkuinen ihminen. 4. Uskotko rakkauteen ensisilmäyksellä? En usko rakkauteen ensisilmäyksellä, että ihastuminen saattaa tulla ennemmin kuin rakkaus. Rakkaus on niin suuri asia ja sana. Pitää oppia tuntemaan vähän paremmin ihminen, että voi rakastua. Tänään ikäisä. Numero 5. Mitä syöt yleensä aamupalaksi? Minun aamupalani on jääkylmä vesi. Kuusi. Pisin aika, jonka olet ollut nukkumatta. Oiskohan pari vuorokautta suunnilleen. Kyllä, se taitaa olla pari vuorokautta. Kyllä. Oikeesti. Oikeinpäin. Tavolaisittain näin. Numero 7. Oletko hyvä valehtelija? Itse asiassa olen aika hyväkin valehtelemaan. Mutta harvemmin mä sitä harrastan, jos semmoisia tulee semmoisia tilanteita, että pitää valehella oikeasti, niin se on pakko valehella ja saa uskomaan kaikki. Minä olen taipuri siinä. No ei. Ja valkoiset vanhat, ne on hyviä välillä tehdä. Että vinkkinä vaan kaikille, että valkoiset valheet on kivoja. Numero 8. Vasen vai oikea kätinen? Enköhän minä enemmän tuo oikeinkään puolelle taivu, että oikea kätinen niin ikäänsä. Numero 9. Tykkäätkö omasta nimestäsi? Mirja. Kyllä mä itse asiassa tykkään omasta nimestäni, mutta pentuna en tykännyt oikein. Se jotenkin oli semmoinen, en tykkää. Nyt kun on ikää tullut lisää, niin kyllä sitä omasta nimestä alkaa tykkäämään. Enkä tiedä kovin monia merjoja. Mirja. Se on vanha-aikainen, mutta erikoinen, jos näin voi sanoa. 10. Viimeinen kuva, jonka otin. Heikkulis, keikkulis, nähdään seuraavassa videossa. Moikkuli moi! Thank you.